mä koen, että lukihäiriö on antanut mulle tosi paljon, vaikka se on tuonut haasteita mun elämään, mutta se on myös auttanut mua hirveästi ymmärtämään mua itseäni oppijana, että millä tavoilla mä opin, ja esimerkiksi mä opin tosi paljon silleen, että mä teen asioita ja kuuntelen, ja mä oon sit sitä kautta pystynyt hyödyntämään näitä niin kuin omassa elämässä ja käyttää ne niin kuin omina vahvuuksina. Ja mun työssä mä oon varhaiskasvatuksen opettaja, niin mä tavallaan pystyn myös sitä kautta hyödyntämään tätä mun omaa tietotaitoa ja kokemusta, että mä voin tavallaan tukea jo niitä lapsia siellä ja huomata esimerkiksi, jos siellä erottuu jo lapsissa jotain, jotka viittaisi lukihäiriöön, ja tukee heitä oikealla tavalla.